Come in. Eikö siellä ole ketään? Joku. Lopeta jo. Mitä sinä rakennat? Lootaa emännölle. Joo. Pyhäinpäivän aaton linnutkin ihmettelee tulla puussa. Joo. Että outoja ääniä kuuluu ja koputuksia, joo. Joo, oi, oi. No niin, nyt on taas suihkun raikas. Reksonallako on pesty, niin joo. Kupposen kahvia hörppäsin tuossa ja jäätelön söin siinä. Tikku jäätelö, joo. Harmaata on, joo. Oi, hyvää tavata. Kuka elävänä siellä koputtaa? Onko ruvennut hössöttää, että tekee leikkikaluja bukinkontti? Mitä sinä askartelet? Voi helvetti. Voi voi. Tuommoisen naputuksessa pitää sitten ja tuommoisten kanssa elää kristillisesti. Eihän sitä tule mitään. Ei kerta kaikkiaan tule mitään. Joo. Mitä sinä teet? En tiedä ken on naapurini tuntematon, mut siellä se on. Ja naputtaa. Joo. Noki älliskuutit ei osaa lähteä mihinkään tuosta. Se on monta tuntia taas siinä. Sitten kun säkki pimmäinen lähtee. Niillä on hyvä suunnistusvaisto. Kerta kaikkiaan. Joo. Onko täällä mitään täällä tätä? Katsotaan, onko tänne tullut mitään. Viimeksi tarkistettu 7 tuntia sitten. Onko noin kauan jo? Tarkistetaanpa se nyt sitten tässä näin. Joo.